Ekologinen septi ja kasetti-WC-huuhteluaine Solbio on karvaanarin ja luonnonystävän valinta. Huomenta Eperneistä. Me lähdetään tänään, me mennään tuohon vähän kävelemään tuohon Eperneen keskustaan ja sitten meillä on eilen vielä oltiin varattu se Dom Perignonin kellarikierros, mutta sitten kahdesta syystä peruttiin se. Ensinnäkin, että se oli meidän kukkarolle kyllä tällä hetkellä, kun ei tiedetä varsinkaan, kun, että mitä tämä jatkot nyt tässä käy, että kuinka monta hotelliyötä täällä pitää viettää vielä, että maanantaina sitten nähdään, saadaanko autokuntoon vai ei, ja sitten on vielä se hydraulitunkin, niin ei millään raskittu laittaa niin kuin 170, ei kun mitä se oli, 150. No sitä luokkaa puolitoista, 150, se oli 75 € per lärvi, niin 150 kellarikierroksia, noita kellarikierroksia on käyty vaikka olkoonkin, että on Merchandon, mutta ja siihen kuuluu kaksi samppaneja, niin, mutta mennään nyt, ja toinen syy oli se, että siellä ei saanut videokuvata, niin nyt mennään sitten Boitzelin viinikierrokselle, se on puoleen hintaan ja siellä saadaan kuvata videoon, niin valittiin sitten se, että semmoiseen meillä on sitten iltapäivällä sitten saadaan jotain vähän viinikellarikierrostakin tähän sitten kuvattua. Mutta mä teen tässä nyt, editoin videoita ja Sanna teki tuossa aamupalan meille ja kananmunia ja kaiken näköistä. Me käytiin eilen kaupassa, ostettiin vähän avokadoa ja hedelmiä ja tällaista. Tuossa sitä syntyy. Meidän aamiaista. Tai siellä sitä oikeastaan syntyy siellä. Täällä syntyy. Ja tämmönen keittiö tässä on ja tuolla on kylppäri ja yläkerrassa on noin makkarit. Ja tossa syntyy sitten seuraava jakso. Joo, mutta ei mitään. Lähdetään seuraavaksi nyt tonne Eperneihin katsoa minkälaista siellä. Eipä tässä vielä mihinkään Eperneihin ole päässyt kävelemään. Aurinko siellä vielä paistaa. Kello on nyt vähän yli 2. Mä sain justiin tämän videon valmiiksi ja nyt se latautuu tuonne YouTubeen porukan teidän katsottavaksi. Sana loihti meille tähän nyt lounaaksi tonnikala feta salaatin. Hyvältä näyttää. Ja meillä on 4 tosiaan sit se viinikellari Boiselin tutustuminen, niin sinne mennään. Koitetaan nyt vielä kerkeä pyörähtää tuossa Eperneissä ennen sitä. Tai sitten sen jälkeen ainakin vielä pyörähdetään, mutta mulla meni koko päivä tämän videon kanssa touhuamisessa. Mutta tällaista on tämä videoiden tekeminen. Jep. Nyt päästiin tänne taas tänne Avenue de Champagne. Aurinko paistaa kivasti, mutta kylmä täällä on. Ei täällä ole lämpötila kuin 12-13 astetta aurinko paistaa. Tämä on aika raikas keli. Mutta nyt mennään tuonne Boiselin samppanjatilalle. Se on tuolla toisessa päässä tätä tietä. Tässä on tosiaan Boisel. 1834 perustettu näköjään. Hienot takorautaportit. Joo, ihan ok. Isot. No isot ne on kyllä, joo. Iso on tää sisäpihakin tässä. Ja ihan makeat nää vanhat Boitzelin. Nää on varmaan ollut, kuulkaas, aikaisemmin niin kuljetusautot. Hienon näköiset. Onkohan nää... Mikähän merkki? Onks nää rellut vai mikä merkki siinä? No vähän on joo painet. Katsotaas. Renault. Oli se Renault niin kuin mä sanoin. Kauhea tuuri kävi. Joo. Atelier. Eli tänne me mennään nyt sitten tutustumaan. Täällä vieressä on noin, näkyy ikkunasta noita
tuotantotiloja. So yes, you have Pinot Noir and Meunier, they are black grapes with white juice inside. Chardonnay, it's a white grape with white juice. We find these grapes in all the region. So this is the map of the region. The appellation includes 34,000 hectares of vineyards. We are right in the Ayonnais. Reims is just here. All this part here we call La Montagne de Reims. La Montagne de Reims will have more Pinot Noir grapes. La Côte des Blancs. Côte des Blancs, it will be more Chardonnay grapes. All this part here we call La Vallée de la Marne. It will be more Meunier grapes. And this part here, it's La Côte des Bas. Côte des Bas, it will be more Pinot Noir grapes, right? You can notice we have different colors on the map. So what does this represent? This represents the cru. When it's really hot, the roots will go really deep to use this water. Hyvät rapposet.
Kiva oli kellarikierros ja nyt mennään sitten maistelemaan champagneita. Mennään tähän. Todella hedelmäinen. Se ykkönen. Niin. Uoksu siis. No, miltäs toinen maistuu? Tämä ykkönen oli hyvää. Mä oon vasta. Ai sä oot vasta ykkösessä. Siinä. Joo, okay. Mä en oo maistanut vielä tätä toista. Pitäisikö kippistää? Pitäisikö kippistää? Tässä on niin kuin... Tämä toinen on niin kuin vielä tavallaan monipuolisempi tuoksu, mutta... Mä jo maistoin, et sä maistat nyt. En ole vielä maistanut. Ai jaa. No on tossa vähän. Joo, pikkusen semmoista. Ehkä siinä on enemmän tuosta voi maista. Ei margariini maista, vaan voi maista. Nyt on Boiselin kierros takana. Yksi pullo tarttu mukaan. Olipa kiva. Oli tosi kiva ja suositellaan, jos tänne päin tuutte, niin Boiselin kierros oli kiva. Hyvät champagnet, erinomaiset champagnet. Että tällainen champagnekierros tällä kertaa. Ja tota... Nyt. Just sanoin Rallulle, että tota, tällä kun auto on rikki, niin voi joutua tällaisiin paikkoihin. Joo, kylläpä. Ja tota, ei mitään, nyt mennään tuohon hotellille viemään toi pullo pois ja mennään katsoa, jos löydettäisiin jotain syötävää. Seuraavaksi. Yes. Tässä tultiin tämmösen champagnekaupan eteen. Tässä oikeastaan kaikkea, mikä liittyy champagneaan, mutta ei me nyt. Bar Avance Champagne. Eli sieltä saa kyllä, siellä on ihan champagne baarikin, mutta sitten siellä on, tämä on niin kuin hauska konsepti, siellä on kaikkea, ja myy kaikkea champagnesta. Ja joo. Myyvät ja sitten siinä on myös baari ja voi maistella viinejä. Näin täällä. Tuolla olisi yksi brasserii, minne pitäisi varmaan mennä katsomaan, onko se auki. Tääkin on kovasti kiinninnäisen näköinen, siis mutta... Cheese bar. Joo. Kivan näköistä, mutta kovin hiljaista. Täällä on kuin käsityökurssi menossa. Niin oli joo. Aika siisti. Ranskalaista romantiikkaa niin sanotusti. On pikkasen jo vähän röntsähtäneempää. Mut kaunista omalla tavallaan. Nyt ollaan kävelty tätä Eperneitä vähän ristiin rasti, aika hiljaisella. Hiljaiselta kyllä vaikuttaa. Paitsi toi joku auto, mikä mökää tuolla, mutta joka tapauksessa niin... Joo, kyllä nois paris brasserissa oli porukkaa. Tää toi, varsinkin toi tuosta liikenneympyrän lähellä oleva, niin oli ihan täyski. 7:00 auki, eli tässä pitäisi vielä vähän
ravintolat siis aukeaa 7:00. Pitää hetki aikaa vielä tässä kävellä. Ja eilenhän me ei mahuttu, eikö mitään varattu, ei me ole tällekään illalle varattu mitään. Että katsotaan, mahutaanko me tänään. Nyt meitä on 2 vaan, niin ehkä me tänään mahutaan. En tiedä, ei se eilenkään ollut siitäkin, että meitä tuli 6, kun oli kaikki vaan ennakkoon varattu. Muuten me mennään sitten kämpeleimeen peukaloon, jos se... Vedetään kebappi. Niin taas, ei varmaan vedetä enää toista kebappia, yksi riittää. Katsotaan, miten meidän käy. Mielenkiintoista. No, tässä on nyt tää kirkko sitten tästä kuvakulmasta. Meidän turistikierros. Pakko ottaa tämmönen autoklassikkokin tähän kuviin vielä. Upea Aston Martin. Huomenta vaan täältä Rimesista vielä. Rimesista? Eperneistä. Nyt on kuitenkin maanantai ja 16. päivä lokakuuta, eli täällä me ollaan vielä tässä meidän majoituksessa. Eli täällä nyt siellä on ulkona todella kylmä. Mä kävin siirtämässä meidän skootteri punkkuun parkkiksen, maksullista parkkikselta semmoiseen ilmaspaikkaan nyt tässä pariksi tunniksi. Kun se oli sunnuntaina niin kuin ilmanen tämä maksullinen parkkis. Joo, nyt aamupala huiviin ja sitten kaikki vaatteet päälle, mitä vaan löytyy. Ja lähdetään ajelemaan sinne meidän korjaamolle päin, joka on siis siellä Rimesin laitamilla. Ja mennään sitten sormet ristissä toivomaan ja peukut pystyisi toivoa, että ne sais tänään auton kuntoon. Katsotaan, miten meille tänään käy, mutta aloitellaan nyt tätä aamiaisen kanssa ensiksi. Kiitos. Mitä oot tekemässä? Laita korvatulpat. Laitoin jo. Ei muuta kuin kypärää ja kamaa päälle. Täällä on aika vietävän kylmä. Täällä on todella kylmä. Täällä on, mulla on kaikki päällä, mitä voi olla. Ja sitten toi pitäis toi kamamäärä vielä maattu tonne skootteriin. Aika jees. Vielä tosta noi heijastinliivit päälle. Niin jep. Saadaan lisää tilaa. Ja lämpö. Jos taipuu enää. Onneksi on pudonnut paino nimittäin. Täällä on, mulla on teepaita, villaneule, fliissi, semmonen fliissi, toi liivi. Sit mun tavallinen takki ja sit vielä tää nahkarotsi. Ei ois aikaisemmin ollut mitään toivoa saada näitä kaikkia päälle, niin nyt meni. Hoho, yes. Mulla alkaa sama operaatio. Täällä nyt ollaan täällä korjaamolla taas odottelemassa. Mä alan nyt editoimaan seuraavaa videoa ja katsotaan, milloin saadaan auto. Saadaanko tänään? Toivon mukaan. Joo, nyt alkoi heillä taas siesta. Päästiin tänne autoon. Mä jatkan tätä editoimista. Sanna alkaa tekee meille ruokaa. Nyt on tilanne se, että tässä autossa ei ollut lämpöjä nyt viikonloppuna päällä. Niin täällä on 10 astetta lämmintä tässä autossa. Ja meillä on nyt sitten meidän täyttökaasupullo tyhjä. Onneksi on jääkaapit ja muut ollut kaasulla, että siellä on ruoat pysynyt kylmässä. Mutta meillä on vielä, meillä kävi tuuri, että meillä on siellä Espanjapullossa jotain, mutta kyllä meillä on sillä lailla hätä, että tänään jos ei tämä auto tule kuntoon, niin meidän on pakko saada tällä autolla mentyä edes tuohon Rimesiin niin kuin huoltopisteeseen. Tankattua kaasua, tyhjennettyä harmaa vedet, koska ne on täynnä, meillä ei ole raikasta vettä. Tässä meillä on molemmat kemsat täynnä, niin meillä on pakko päästä tekemään tämän auton huolto, muuten me ei voida tässä yöpyä, en syötä.
Mutta vielä sormet ristissä, että kaverit sais tän tänä ajokuntoon sentään. Mutta ei tässä muu auta kuin vetää hymy korville ja jatkaa töiden tekemistä. Näin se menee. Vai mitä?